Ja hei, muuten sitten tuolla kaapissa vasemmalla, niin siellä on sitten lasit ja peltit, purkkijätteet ja myöskin pahvit. Täällä? Siellä, just siellä. Sinne kootaan sitten ne. Ja sitten toppimerkkarit tyhjentelee niitä sitten sieltä pois. Joo, ihan asiallinen systeemi. Ai niin, ja muuten. Kartongit ja pahvijätteet laitetaan tuonne vasemmalla olevaan kaappiin. Ja sinne muuten itse asiassa laitetaan sitten lasit ja peltipurkit ja sen semmoiset. Ja sieltä toppimassa olevat merkkarit käy niitä sitten tyhjentelemässä. Okei, kuulostaa hyvältä.